No niin, nyt mä kävin tuossa kaupoissa ja tuossa on sitä jonkun aikaa, kun mä kävin siellä ja nyt on haettu kuukauden verenpainelääkkeet ja sitten tää asia, tässä tulee sanomista, että millä rahalla mä tämmösen olen ostanut. Olenko taas mennyt äiten lompakolle? Siellä jankataan sitä, että olisin käynyt äiten lompakolla. Power-liikkeestä lähti meikäläisen matkaan tämmönen. Tämmönen Tamron AF 70-30 milliä. Tämmönen. Maksoi sen 125 euroa ja kaikki kyselee kuitenkin siellä niin saatanasti, että kenen lompakolla saat taas käydä, että ei työttömällä varaa ole tällaisia. Mitä sä tällaisella teet, niin siellä kaikki näkee punaista nyt, kun mä tämmöisen ostin, mutta mä sanon, että se on voi, ei ole multa pois. Ja siinä se jytky on sitten, kattokaa mikä jytky, siinä se on. Ai että se on komea. Semmoinen se nyt on sitten. Sitten, sellainen se sitten. Noni. Kyllä on komea. Katsotaan nyt. Mikä putki. Ei, että mä oon. Kyllä mä oon tyytyväinen tähän ostokseen nyt niin perkeleesti. Voin sanoa kyllä, että nyt on 5/5. Zoomia riittää tarpeeksi. Ei tarvi leikkiä sillä alkuperäisellä, joka on ihan paska. Se on ihan paska. Ja nyt on zoomia, niin voi ottaa kunnon kuviakin sitten, zoomata kunnolla. Näin. Tämmönen objekti tällä kertaa ja kyllä se tästä näihin ei tässä muuta jo. Nyt mä pääsin ottaa kunnon kuviakin sitten, kun on kunnon putkikin sitten tähän kameraan. Eikä tarvii leikkiä sitten lähizoomilla. Tämmönen tällä kertaa jo. Mä uskon, että kyllä siellä käydään niin kivasta keskustelua kommenttiosastolla, että kateelliset siellä riehuu niin saatanasti, kun mä tiedän, että siellä nyt on sellaista kommenttia, että ja tekstiviestiä paukkaa niin perkeleesti, että mitä mä tolla teen. Mut siinä on teille pähkinä purtavaksi, että mitä mä sillä teen. Tai siitä sen enempää, tämmönen tapaus tällä kertaa. Mä nyt jatkan tätä sairauslomaa tässä ja en läpise sen enempää, ettei ettei ota kurkun päälle puhuminen, kun sekin jo tuottaa vähän tuskaa toi puhuminen, niin tämmönen tapaus. Mut näillä mennään. Ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille ja hommatkaa tekin. Jos omistatte kameran, niin kunnon putki ei maksa paljon mitään. Jos mä olisin alkuperäisen Nikonin oman ostanut, niin se olisi ollut 300 heti. Mut ei tässä sen kummempaa, niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin tähän. Nyt on 5/5 meininkiä.